Böö. Mulla on ollut nyt nuo aurinkopaneelit pari vuotta tuolla autotallikatolla ja mä oon vähän seuraillut nyt niitä kulutuksia ja myyntejä ja muuta, niin näyttää sille, että semmoinen 50% noiden tuotosta keskimäärin niin menee myyntiin. Ja sehän ei oikeastaan hyvä asia, koska siitä ei saa kuin muutaman sentin per kilowattitunti maksua sitten ja se olisi paljon parempi, kun sen pystyisi itse käyttämään. Ja tästä sitten heräsi siihen, että mitä jos laitettaisiin tonne kotiakut. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Kierrätä autosi vastuullisesti. Lisätietoja ja viralliset vastaanottopisteet autokierrätys.fi. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Joo, ja tämä hommahan meni sillä tavalla, että mä näin tämän Elisan kotiakun tuolla Electric Weekendissä. Oli siellä näyttelijä asettajana ja sen verran hyvät myyntipuheet oli, että pyysin sen kartoituksen. Ja täällä kävi sitten yksi herrasmies katsomassa ja hyvin rauhallisesti kertoi, miten tämä homma menee ja mitä tässä voi säästää. Ja teki tarjouksen ja pikkusen tein laskelmia, joihin palataan tuolla videon loppupäässä. Ja sitten voitte todeta itse, että millaiset säästöt tästä tulee ja millainen ihan kiva vuosikorko tälle on myöskin tulossa. Mutta nyt sitten tässä videossa katsotaan tätä asennusta ja tänne tulee Elisan asiantuntija vielä kertoo vähän tästä tarkemmin ja vastailee mun kysymyksiin. Mutta laskelmat siis videon lopussa. Niin tänne varastoon mä oon sitä ajatellut sitä akkua laittaa. Täällä olisi nyt ihan joutilas paikka. Mä tosta vähän otin hyllyjäkin pois, koska se vaatii kuitenkin siihen vähän ilmatilaa ympärille. Että se vaatii sellaisen 30 senttiä sitten se akku. Kumpikin akkupaketti sitten ympärille joka suuntaa sitä tyhjää ilmatilaa. No niin, täällä on hommat alkanut ja vanha inverteri on jo saanut lähtöpassit. Se menee siis kierrätykseen ja täällä on sitten kauhea kasa näitä Huawein akkumoduuleita ilmeisesti. Täällä oli pikku ongelma täällä varastossa, kun täällä on toi pistorasia, niin se pitäisi nyt saada siirrettyä johonkin, koska se on muuten tiellä. Mun pitäisi toi lista tuolta lattiasta vielä repii irti. Varmaan tehdään se nyt. Täällä on vähän johtotöitä tehty keskuksen päässä. Täällä on jo uusi inverteri paikalla. Paneelit on kytketty siihen ja sitten täältä sitten tulee yhdet kaapelit sitten ilmeisesti lisää sinne akulle. Tää on hienomman näköinen kuin se vanha ja pienempikin. Tosta lähtee sitten ilmeisesti putki niille akuille sitten tonne. Sieltä menee akun johdot tonne seinän läpi ja sitten tuolla ulkona. Joo, nyt meillä on täällä sitten Elisa Kotiakun asiantuntija paikalla. Meillä on Miika Ruissalo kertomassa vähän lisää tästä teknisiä tietoja ja myöskin sitten muuten, että mitä hyötyä tästä kotiakusta nyt sitten on omakotiasujalle. Mutta lähdetäänkö ihan siitä, että mikä oikeastaan Elisa Kotiakku on ja kauan tämä on ollut? Elisan kotiakku on tosiaan helppo tapa säästää kotitalouden sähkölaskussa. Eli me tykätään puhua, että tässä on 3 kulmaa, mitkä tuo säästöjä ihmisille. Eli ensimmäinen on tämä pörssisähkön kanssa säästäminen. Kaikkihan tietää sähkön kulutuksesta, että silloin täällä on piikkejä siinä pörssisähköhinnassa ja tällaisella akulla pystyy aika näppärästi sitten ja vaivattomasti ylittämään ne piikit. Joo. Toimiiko se niin kuin koko vuoden vai vaan silloin, kun aurinkopaneelit ei ole tavallaan aktiivisena? Joo, tämä toimii tosi hyvin ihan pelkän pörssisähkönkin kanssa. Joo. Ja varsinkin niin kuin tavallaan me tykätään sillä vähän yksinkertaista, että varsinkin tällainen niin kuin syksy, talvi ja kevätkaudella, niin silloinhan näitä niin kuin piikkejä tyypillisesti on aika paljon tässä pörssisähkön hinnassa. Joo. Eli samaan aikaan, kun pörssisähkö on se kuitenkin se niin kuin keskimääräisesti halvin tapa kuluttaa sähköä, niin sitten toisaalta siellä on niitä piikkejä aika paljon, niin siihen tämä akku sitten tuo sitä vaivattomuutta tämän Elisan tekoälyn kanssa aika paljon.
Joo, ja toivottavasti vähän myös pienentää sähkölaskua silloin piikikkäinä kausina. Mä siirryin pois pörssisähköstä 3 vuotta sitten, kun joulukuu oli tosi niin kuin kallis sähkö ja oli myös kylmä joulukuu, niin tuli 2 tonnin sähkölasku niin kuin tästä kuukauden ajalta. Sitten mä siirryin kiinteähintaisiin, mutta nyt mä oon sitten taas siirtynyt takaisin pörssiin. Kyllä, ja tähän nimenomaan akku vastaa, että päästään niiden pahimpien tavallaan niin kuin piikkien yli. Eli tulee varmaan näkymään aika kivasti sunkin laskulla sitten. Joo. Kyllä. No se oli se eka juttu, mitkä ne 2 muuta on? Eli toinen juttu olisi just tämä, mistä mainitsitkin, eli aurinkopaneelit. Mä tässä katoinkin, että sulla on montako paneeli sulla on täällä katolla? Mä en muista määrää, mutta se on aika lailla 10 kilowattia. On toi 10 kilowattipiikkiä, joo, niin. Kyllä. Niin tämä on just se toinen puoli, eli saadaan aurinkopaneeleista kaikki irti. Sä oot näitä varmaan muutaman vuoden tässä käyttänyt 2 vuotta, joo, nyt 2 tulee vuotta, just joo. täyteen. Niin tavallaan saadaan niistä sitten kaikki irti, eli aurinkopaneelithan on kivoja muutenkin jo. Kyllä sitten sulla on sähköautoa täällä ja niissä saa kivasti vältettyä siirtomaksut. Mutta se on se ongelma, että kun autot ei ole kotona silloin, kun paistaisi aurinko, että ne on aina töissä silloin työpaikan pihassa tai ajoissa päivällä. Niin. Kyllä, ja sitten on ihan sama homma niin kuin muutenkin käytön kanssa, että jotain saunan käyttöä, en tiedä onko sulla sähkösauna vai puusauna, mutta monilla on sähkösauna vaikka ja sen käyttö on vaikea ajoittaa yötunneille, kun voisi olla halpaa. Eli tällä kotiakulla tavallaan saa kivasti sitä niin kuin varastoitua sitä aurinkoenergiaa ja sitten käytetty sitä just silloin, kun on tarvis. No nyt me päädyttiin sitten tässä siihen isompaan 28 kilowattitunnin akkuun, niin paljonko siitä on niin kuin mun käytössä näihin paneeleihin ja paljonko on siihen pörssisähkö ja sitten siihen reservikäyttöön? Me ollaan nimenomaan haluttu ottaa sellainen kulma, että tästä suurin osa on asiakkaan käytössä. Eli markkinalla on kaikenlaisia akkuja ja ne on tosi vaihtelevia toimintalogiikkoja niissä. Ja tässä tavalla me halutaan, että ihmisellä on niin kuin suurin osa se käytössä siitä omaan käyttöön. Et tietenkin siellä on sitten aurinkopaneelien kanssa sinne pitää jättää pieni pohja, jotta tavallaan se ei mene niin kuin ime aivan tyhjiksi sitä. Ja sitten toisaalta tämä 3. pointti, mihin mä oon tulossa, niin siihen reservikäyttöön pitää varata muutama prosentti tavallaan, että on liikkumavaraa siinä, mutta tavallaan se niin kuin absoluuttisesti suurin osa, niin se on kaikki sitten käyttäjän käytettävissä. Jos se on 28 kilowattituntia, niin paljonko siitä nyt voisi ajatella, että on mun käytössä? Olisiko noin about semmoinen 25, jotain sitä tuntumissa, että about niissä varmaan pyöritään. Niin sä mainitsit sen reservimarkkinan, niin mitä se nyt sitten on? No se on se 3. puoli sitten, että jos tavallaan just 3 asiaan tiivistäisi kotiakun hyödyt, niin tavallaan siinä olisi se 3. puoli sitten. Ja mä lähden ehkä vähän kauempaa tavallaan, ne voi olla vähän vieras asia monelle, eli tavallaan jos mietitään nyt niin kuin viime aikoinakin, niin on tullut paljon tuulivoimaa tänne Suomen sähköverkkoon ja sieltä tavallaan sitten nähdään, että toisaalta sitten tuotanto on tullut paljon, mutta sitten toisaalta se niin kun tuotanto vaihtelee aika paljon myös. Ja sähköverkon pitää olla koko ajan suuntaan ja toiseen sitten vakaa, että tuotannon ja kulutuksen pitää matchata. Niin tässä sitten tavallaan just reservit ja kaikki muutkin joustomekanismit tulee sitten niin kuin kuvaan. Eli Fingrid pyytää sitten erilaisilta toimijoilta tällaisia niin kuin reservejä. Niitä on hyvin erilaisia niitä reservejä. Me osallistutaan tällaisen FCR-D-markkinaan, eli taajuuden häiriöreserviin. Ja sieltä sitten saa meidän tapauksessa Elisa kotiakussa saa tämmöisen kuukausittaisen hyvityksen sitten tähän osallistumisesta. No mitä tapahtuu, jos se taajuus vaihtelee liikaa ja paljonko on liikaa? Siinähän puhutaan siis, jos mietitään, että se 50 Hz on se perus missä about pitää pysyä, niin kyllä siellä niin kuin kymmenysosissa puhutaan tavallaan, että ihan desimaaleista, mitä se saa pyöriä. Että sen jälkeen tavallaan esimerkiksi tällaiset akut niin rupeaa auttaa tässä. Ja tämä meidän kotiakun tapauksessa, niin ne aktivaatiot, mitä sinne verkon suuntaan, niin nehän on sitten aika lyhyitä, että puhutaan semmoisesta 20 sekunnista, mitä se yksi aktivaatio on. Eli siinä ei niinku kauhean paljon sitten ehdi siirtyä sitä tehoa niinku per akku. Kyllä. Että tavallaan se taajuuden tasapainottaminen, että sitä saadaan nopeasti sinne verkkoon, niin se on Fingridille hyvin arvokasta. Mutta sitten toisaalta se on siitä kiva tälleen pientaloasujana, että sitä akkua jää paljon itselle käyttöön. Eli sitten se teidän joku systeemi käskee, että nyt äkkiä kaikki Suomen akut imasee vähän tai antaa
Kyllä, se esiin. tulee ihan Fingridiltä tavallaan Se tulee sieltä. se ajatus ja sieltä Joo. sitten ollaan sellaisella markkinalla, mistä sitten tavallaan tulee niitä pyyntöjä. Eli Fingrid ottaa pyynnön, se menee jotenkin teidän kautta sitten näihin kaikkiin Elisan kotiakkuihin. Siellä on paljon teknisiä yksityiskohtia, mutta Okei. nämä voisi yksinkertaistaa jo kyllä. Joo. Ja oliko niin, että teidän myöskin nämä tukiasemat, niissäkin on akkuja ja nekin on mukana tässä? Joo. Me ollaan oltu vuodesta 2022 jo tässä samassa hommassa meidän kaikkien tukiasemien kautta. Eli sieltä tavallaan tämä koko ajatus näihin kotiakkuihinkin lähti. Joo. Ja sieltä meidän myös osaaminen tämän niin kuin koko tekoälyn kannalta on tullut. Okei. Eli me nähtiin tavallaan se, että tukiasemissa pitää olla joka tapauksessa akkuja tavallaan, että mobiiliverkot pysyy siltikin pystyssä, vaikka olisi sähkökatko. Joo. Niin sittenhän se on tavallaan hyvä, kun me uusitaan sinne akkuja, me pistetään sinne tällaisia vastaavia litium-ioniakkuja ja niissä on vähän enemmän kapasiteettia ja sitä voidaan myös sitten niin kuin optimoida sitä käyttöä sen mukaan, Joo. että minkälaista sitten niin kuin sähkömarkkinalla on sillä hetkellä Joo. ja osallistua tähän reservimarkkinaan ja saada tuottoja sieltä. Joo. Tätähän on myös myyty sitten eteenpäin ihan vastaaviin käyttötapauksiin muuallekin, että tässä on tällainen niin kuin laajempi kokonaisuus tietyssä mielessä, mitä tämä niin kuin Elisan akkupuoli koostaa sitten. Joo. No näin mä voisin tiivistää tavallaan nämä 3 asiaa, että vaivattomuus pörssisähkössä ja kaikki irti aurinkopaneeleista ja sitten tämä helposti hyötyä reservimarkkinasta, niin tämä on kiva paketti ja mä ehkä korostaisin sitä just niin kuin kuluttajan mielessä, että ei tarvitse pörssisähköstä niin paljon huolehtia, niin se on kiva asia. Ja mitä se hyvitys tai korvaus siitä reservimarkkinasta nyt sitten on, kun teillä on niin kuin kiinteä? Joo. Jollain muilla toimijoilla on jotenkin muuttuva. Joo, näistä on hyvin vaihtelevia malleja ja me ollaan haluttu pitää se tavallaan tällaisena niin kuin ennustettavana ja vakaana. Eli säkin on varmaan tutustunut näihin jonkun verran, että mitä niin kuin muita malleja on olemassa. Ja me nähdään, että asiakkaille se on jotenkin kaikista paras, kun se on ennustettava eteenpäin. Ja sellainen, että näistähän käydään paljon keskustelua, että mikä se reservimarkkinan tulevaisuus on jatkossa. Ja kyllä me nähdään tavallaan se, että sehän perustuu siihen, että kuinka paljon myös sähkön kulutusta tulee olemaan jatkossa. Niin, ei se ainakaan vähene. Kyllä, että nyt paljon keskustellaan näistä datakeskuksista ja kaikenlaisesta vihreästä teollisuudesta, niin tavallaan se, että näille reserveille myös tulee tavallaan sitä kautta tarvetta, mutta just se, että mihin se asettuu, niin me halutaan tavallaan se, että se on vakaa ja ennustettava sitten ihmisten suuntaan, niin siinä on ihan oma arvonsa kyllä. Ja nyt se oli muistaakseni 60 € kuukaudessa. Sun tapauksessa sulla on tämä isoin akku, niin siinä on 60 € kuukaudessa. Se on taattu 26 loppuun asti ja ollaan pidetty sitä samaa tasoa tosiaan jo nyt toista vuotta. Ja koska se aina sitten tarkistetaan? Että... Se katsotaan tälleen niin kuin vuoden jossain puolen välin syksyn tuntumissa aina. Eli että ensi kesänä, ensi syksynä, vuoden päästä. Silloin voi odottaa, että tulee taas uutisia. Että se voisi ajatella, että se on vähän niin kuin sellainen 12 kuukauden euribori tai... Niin, tietysti mielessä että tietenkin tavallaan niin kuin pitää seurata se, että mihin tuo koko sähkömarkkina kehittyy ja tavallaan se, että kenellähän meillä ei ole kristallipalloa, että siinähän se niin kuin tietyssä mielessä se kysymysmerkki kaikilla on, mutta sitten toisaalta me nähdään se, että niin kauan kuin sähköverkko pysyy tässä kunnossa ja sitten toisaalta se, että kulutus tulee lisää, niin silloin myös tarvitaan reservejä. Joo, all right. Mennäänkö sitten mun kysymyksiin? Joo, mennään vaan. Niin eli siis tuosta vanhasta hybridi-inverteristä niin te hyvititte 1 000 € siinä ostohinnassa. Sulla oli varmaan alle 3 vuotta vanha hybridi-inverteri. Joo, se oli 2 vuotta. Niin. Siitä saa silloin tonnin hyvityksen. Ja sitten jos on alle 3 vuotta vanha ihan perusmuotoinen inverteri, niin siitä saa 500 ja näin poispäin. Eli ihan mukavat korvaukset saa siitä. Mitä sille tapahtuu sitten sille vanhalle? No Elisa ottaa siitä sitten huolen, että laitetaan ne eteenpäin markkinalle. Joo. Ja teillä oli nyt niin kuin nollakorkorahoituskin tähän. Joo, tällä hetkellä meillä on, ja tämähän on sellainen asia, mikä kyllä on ollut tosi monille sellainen positiivinen juttu kyllä, että se ei sido pääomaa. Ja nimenomaan, se voisi ottaa sitten muualle sen pääomaa. Kyllä. Ja onko se niin, että se reservikäyttö, niin tarvitse se niin kuin sitä akun sekä, että tavallaan sitä ei koskaan ladata ihan täyteen, eikä koskaan päästetä ihan tyhjäksi, että sinne jää aina vähän sitä. Joo, sinne jätetään sellainen muutaman prosentin reservi tavallaan kumpaankin päähän, että se reservimarkkinahan saattaa toimia kumpaan suuntaan tahansa. Eli akusta saatetaan ottaa verkkoon päin, mutta yhtä hyvin verkosta voi tulla sitten akkuun päin. Joo. Eli ihan riippuen siitä, minkälainen tilanne siellä verkossa on. Joo. Ja se reservimaksu hyvitetään jokaisessa niin kuin Se on kuukausikohtainen, joo, kyllä. Eli se on aika näppärä tavallaan, kun se ottaa sitä
sitä sitten luottomaksun kuukausierää aika mukavasti Niin, pois kyllä. siitä. Eihän siitä jää kuin 2-30 kuussa. Siitä ei kovin paljon jää maksettavaa ja sittenhän Ne muut, kesäaikaa tai lähempänä kesää, kevät, syksy, niin paneelit ottaa aika kivasti joo, siitä säästöä. Ja sitten Joo. se pörssisähkön optimointi, niin monet on päässyt tosi mukaville säästöille kyllä tämän kanssa. joo. Ja sitten vielä tuosta reservimarkkinasta, että jos jossain kohti se teidän niin kun, korvaus siitä reservimarkkinasta tuntuisi niin kun liian pienelle, niin oliko niin, että mä voin irtisanoa myös sen? Se on aina mahdollista. Joo. Eli tämä on palvelu ja siitä voi sitten tavallaan, jos haluaa vaikka niin kuin mikä tahansa muu syy, haluaa vaikka sitten niin kuin 100% omaan käyttöön, niin se Aivan. on ihan mahdollista. Eli laitteisto on sun Joo, ja se palvelu tavallaan, se reservimarkkinapalvelu, eli se on kotiakkupalvelu siinä kyljessä, niin joo, että ne ei ole niin kuin sillä Sillä lailla saa. sidoksissa toisiinsa. saa tehdä mitä itse haluaa, Joo. mutta käytännössä se on nähty kyllä, että ihmiset tosi mielellään pitäytyy siinä, että Joo, ei ole kyllä niin kuin mitään. siitä saa kivan korvauksen saa Kyllä, kyllä joo, ja paljon enemmän kuin tavallaan siitä omasta optimoinnista Niinpä, sitten saisi niin kuin sillä osuudella, mitä se käyttää siitä Joo. akusta. No mä kun tein vähän laskelmia tuosta mun aurinkopaneelikäytöstä, niin onko mahdollista, että noita akkuja vielä laajennettaisiin, kun nehän on vähän tuollaisia modulaarisia? Meillä on ollut kehitteillä jo, Joo. eli tämä laitevalmistaja mahdollistaa 42 kilowattituntiin asti. Joo, Laajennukset ja nimenomaan laajennuksena ollaan tätä Joo. mietitty, niin tällainen on suunnitteilla kyllä. okei. No se pidetään sitten mielessä, jos se tulee. Niin, toimiiko tämä nyt sitten myöskin, jos on sähkökatkoa, niin toimiiko tämä niinku varavirtalähteenä? Sun kohteesta asennettiinko tähän se backup-boksi Ei, sun tapauksessa? ei, Joo. ei. En tiedä myöskään, onko sulla paljon sähkökatkoja Ei ole, tässä. mutta siis lähinnä Kyllä. vaan kiinnostaa, Joo, että kyllä. eli se vaatii jonkun lisäboksin. Joo, eli ihan tällainen backup-box-niminen laite asennetaan siihen kylkeen. Ja silloin, Joo. jos on paljon sähkökatkoja, niin siitähän saa tosi paljon lisäarvoa kyllä. Että Joo. Mitä se maksaa se lisäboksi? se on muutaman satasen asennettuna. Okei. Ja siihen saa tällaiset niin kuin tyypilliset kriittiset kuormat, siis tavallaan vaikka jääkaappi tai tietyt valot voi laittaa siihenkin, niin se toimii yhdellä vaiheella verrattuna Okei, siihen, eli kun se ei tää käytä akusta- niin kuin noita akkuja sitten. Se käyttää noita akkuja, mutta tavallaan se toimii vain yhdellä vaiheella, Vaiheella. eli siinä on Okei. 3 kilowattin sitten se Okei, rajoitus. joo, selvä. Mutta sillä saa kaikki nämä niin kuin kriittiset, että jos on muutaman tunnin sähkökatko, niin sitten Joo. pystyy pitämään vaikka valot päällä ja pakastimet tällaiset hurraamassa. Niin, Eli sitten ne vaan pitää järjestellä siihen yhteen vaiheeseen ne kriittiset. joo, kyllä. Joo. Kyllä just näin, että siinä on pieni ero tosiaan. Että toisaalta se positiivinen asia, mikä tässä meidän kotiakussa on se, että sieltä saa 10 kilowattia ulos näistä sunkin akuista, niin se on hyvä juttu, että vaikka siihen sähkösaunaan sitten, niin senkin Joo. pystyy Joo. ruokkimaan sillä Tai auton lataukseen. kuormalla. No, mahdollisesti sekin, jos Joo. sitä haluaa. Mutta siis se tekoälyhän niin kuin ohjaa sitä akun käyttöä, Joo. että oppiiko se nyt sitten tavallaan, että jos me nyt tullaan aina tiettyä aikaa lataamaan sähköautoa, niin se tietää sitten, että ehkä tuossa kohti kannattaisi olla akut täynnä. Joo, ja sullahan esimerkiksi nyt kun tämä akku on just tässä asennuksessa, niin seuraava kuukausi tämä tulee olemaan tällaista niin kuin opettelujaksoa. Joo. Eli se tavallaan katsoo, miten sun sähkönkulutus tässä taloudessa menee ja oppii tavallaan sellaiset tietyt rutiinit, vaikka että mihin aikaan käydään saunassa. Monilla on tietty saunarytmi ja tiettyihin aikoihin tehdään ruokaa tai niin kuin lämmityskoneet hurruttaa tiettyyn aikaan. Sulla on Niin. tossa ilmalämpöpumppukin vissiin Joo. ja tällaiset, niin se on tavallaan oppii niin kuin siitä kulutuksesta. Ja Joo. sen perusteella se sitten tekee sen tavallaan graafin, että Joo. milloin kannattaa käyttää sitä akkua ja milloin taas ladataan, kuinka paljon ladataan ja näin Joo. poispäin. Ja tästä tekoälystä tosiaan sen verran, eli jos mietitään tavallaan tämmöisiä ihan tyypillisiä eri vuoden aikojakin, että talvella tämän koko akuston käyttäminen on aika erilaista kuin vaikka mitä se sitten on niin kuin kevät, kesä, syksyaikaan. Talviaikaan varsinkin se pörssisähköpuoli korostuu tosi paljon ja monestihan on vaikka niin kuin sellaisia tilanteita, että yöllä saattaa olla halvempaa ja päivällä saattaa olla niitä piikkejä enemmän, niin silloinhan se niin kuin akun lataaminen on hyvin erilaista kuin sitten taas kesäaikaan, kun sulla nämä paneelit Joo. tuottaa, niin sitähän kannattaa tavallaan ottaa päivässä aikaan Kyllä. sisään ja sitten taas niin kuin yöllä kuluttaa. Joo. Että jos on jotain tiettyjä ilmanvaihtokoneita tai muita tämmöisiä tyypillisiä, mitkä koko ajan pyörii siellä, niin Joo. ne taas sitten saa sen niin kuin paneeleilla tuotetun akkuvirran kautta sitten Joo, käytettyä. meilläkin on kesällä niin kuin aika tasan 24 kilowattituntia vuorokauden kulutus, niin kuin sellainen peruskulutus. Joo, Että se on niin kuin se 1 kilowattitunti tunnissa, mitä kuluu, niin joo. silloin tavallaan saa sen yön katettua tuolla.
Ja sitten tämä tekoäly ottaa tietenkin huomioon, tässä on kaikki säätilat, sulla on tässä paneelit tosiaan, niin kaikki niin kuin aurinkoennusteet seuraavilta päiviltä. Joo. Tietenkin katsotaan myös tuulisuusennusteita. Suomen sähkön hintahan riippuu paljon siis kuitenkin, että miten täällä tuulee. Niin sieltä saadaan tiettyä vihiä siitä, että mikä se niin kuin verkkosähkön hinta tulee olemaan jatkossa. Ja sitten on tiettyjä futuureja, mitä seurataan. Ja kaiken tämän niin kuin perusteella me nähdään aika pitkälle, että miten sitä akkua kannattaa ladata. Joo. Monethan tässä akun käytössä ihmettelee sitä, että mitenhän se teki nyt tollaisen päätöksen, että itse olisin tehnyt eri tavalla, mutta sitten kun sanotaan vaikka, että ne seuraavan päivän hinnat tulee tietoon, pörssisähkön hinnat tulee tietoon, niin sitten tajuu, että ahaa, täällä oli toi idea. Niin. Eli tavallaan me pystytään ennustamaan aika pitkälle sitä, että mitä kannattaa tehdä. Eli se on aika monimuuttuja yhtälö, että sitä ei kyllä ehkä itse kauheasti kannata miettiä, että miten se menee, koska... Ja sehän se ajatus tässä on, että tavallaan jätetään tekoälylle se niin kuin NS-ikävä puoli, että ei tarvitse säätää koko ajan sitä pörssisähköä arjessa, ja arjessa tulee aika paljon vaivattomampaa sitä kautta. Joo. Sitten vielä oli viimeinen kysymys, että kuinka monta sykliä toi nyt kestää? Joo. Tämä oli vissiin LFP-akku. LFP-akku ja meillä kestää tosi pitkään tämä akku. Jos lähdetään ihan siitä takuajasta, meillä on 15 vuoden takuaja tässä akussa, ja sehän on aika pitkä kun vertaa muihin akkuihin. Monissahan voi olla vaikka 10 vuoden takuu. Sehän on sitten 50% pidennys tavallaan siihen niin kuin takuelinikään. Eli siitä voi sitten ihan laskea tavallaan, että kun on kuitenkin tietynlaisia investointeja, vaikka se ei sidokaan sitä pääomaa, niin tavallaan, että kuinka pitkään tavallaan tämmöinen akku tuottaa sitten. Ja sitten tuosta syklipuolesta, niin valmistaja on luvannut 12 000 sykliä, jonka jälkeen se akun kunto olisi 60%. Joo. No tästä kun voi laskea sillä aika yksinkertaisesti, jos vaikka olisi 1 sykli päivässä, niin tuommoinen 12 000 sykliä tarkoittaisi 30 vuotta. Joo. Eli sitten aletaan niin kuin semmoisessa tapauksessa aletaan lähennellä tätä aurinkopaneelien ikäluokkaa jo aika pitkälti. Eli aika pitkäikäisiä investointeja on kyllä. Ja nyt tuossa oli se rahoitus oli 10 vuotta, eli sen 10 vuoden jälkeen se sitten alkaa täysin tuottaa niin kuin mun taskuun niitä. Niin, ja se on kiva mun mielestä, että tämän niin kuin, tavallaan luottokaupan aikanakin, niin sä saat todennäköisesti jo kymppejä omaan taskuun niin kuin ihan nettosäästönä. Ja tavallaan sitten kun tämä on kokonaan maksettu, niin sitten se on niin kuin pelkkää voittoa sen jälkeen. Elikkä kyllä mä laskin, että tuossa saa niin kuin sijoitetun pääoman koroksi 12%. Se on ihan hyvä. Mikä on se aika on saman kiva. verran kuin jostain rahastoista. Mutta tässä on just tavallaan, että kuinka pitkälle siinä ajatuksessa menee, että minkälainen sijoitus tämä on. Että just niin kuin tavallaan vertaa sitä, että tässä on aika erilainen tavallaan se, että pistät sä heti sen koko paukun tavallaan kiinni vai otat sä sitten tämmöisenä niin kuin nyt tällä hetkellä sitten korottomana luottomaksuna. Ei ole mitään järkeä olla ottamatta rahoitusta kuin nollakorko. Se on juuri näin. Vaikka suomalaiset tykkää kyllä aina tuosta, että heti pitää maksaa käteisellä kaikki, mutta ei siinä ole vaan järkeä. Historian painolastia. Niin, kyllä. Mennäänkö katsoa, miltä asennus näyttää? Mennään katsoa. Nyt tässä on nyt tämä uusi inverteri. Mukava, kun se on näin slim ja tyylikäs. Mutta siis tästäkö menee nyt sellaiset ihan niin kuin DC-johdot, no ne ei ole vielä kytketty, mutta periaatteessa samanlaiset kaapelit kuin paneeleillekin, niin menee tonne akulle. Niin tämänhän läpi tulee sitten menemään kaikki jatkossa, että menee akkuun ja paneeleihin ja sitten menee tavallaan kodin käyttöön. Sitten sulla on tässä, näkyy tämä sähköboksi näkyy tässä ihan vieressä. Niin Oliko sitten, katsotaanko vähän sitä appia vielä? Katsotaan sitä appia ja kaivetaan kännykkä vaan esiin tuosta. Joo, tässä on Elisan kotiakkuäppi ja tässä on tämä etusivu näkyy tässä, eli täällä on yhden asiakkaan, asuu Tampereella tämä kyseinen asiakas ja hänellä on tuo akku tuossa 80%. On varmaan töissä, kuvittelisin. Siellä on tällä hetkellä ei ole juurikaan kulutusta, mutta kyllä se on 200 wattia nytkin käyttää. Ja jos miettii, tuossa on tuo pörssisähkön käyrä, niin siellä on varmaan jotain sellaista peruskuormaa, mitä se ruokkii tällä hetkellä. Eli tuossa näkyy hyvin, että yöllä on ollut halpaa sähköä. Se on ladattu melko täyteen ja nyt kun tässä ollaan yli 10 sentin pörssisähköhinnoissa, niin sitten se käyttää sitä tavallaan pikkuhiljaa. Todennäköisesti taas yöllä mennään aika halpoihin hintoihin, niin sitten voi taas latailla akkua halvalla. Joo. Ja onko toi säästö nyt sitten pelkästään tästä, ei reservikäytöstä, vaan tästä pörssisähköstä? Pörssisähkön optimoinnissa on tämä viimeinen 30 päivää ja sitten siinä vasemmalla näkyy tosiaan tälläkin asiakkaalla on toi suurin akku, toi 28 kilowattituntia, niin siitä saa sen 60 € reservihyvitystä.
tämä on se kiva puoli, että tämä on aina kiva näyttää, että ilman kotiakkua sähkön keskihinta olisi ollut semmoinen 7,4 senttiä kilowattitunnilta, mutta kotiakulla tosiaan sen 3,6 nyt sitten. Joo. Eli Aika siis toi on vaan sähkön hinta, että sitten vielä ehkä sähkön hinta, kyllä, että varsinkin sitten kun paneelit tuottaisi tai jos on yösähköä, päiväsähköä, niin se sitten otetaan vielä huomioon siihen päälle, eli aika kivat säästöt. Kyllä, hyvältä näyttää. Joo, eli tosiaan tämä appi näyttää myös sen, että kuinka paljon sitten kotitalouden kulutuksesta tulee mistäkin lähteestä. Ja tästä vaikka nähdään, kun katsotaan pikkasen taaksepäin, kiva katsoa tätä aurinkopaneelipuolta myös, niin nähdään, että noin about puolet on tullut suoraan paneeleista käyttöön. Ja sitten tommonen, tämä on itse asiassa aika hyvä tämmöinen keskiarvoedustus, semmoinen 35% tyypillisesti menee paneeleista akkuun. Mm. Eli se olisi muuten mennyt myyntiin, mutta nyt se saadaankin akkuun. Joo. Ja sitten tommonen noin 10% tyypillisesti verkosta päivän aikana. Niin tämä onkin aika hyvä tämmöinen keskiarvo, mitä tyypillisesti näkee ihmisillä, että aika omavaraisia ollaan, kun ollaan paneeleilla. Niin ja toi viimeinen rivi, myyty verkkoon 0, niin sekin näyttää hyvällä. Se on aika kiva juttu kyllä. Ja sitten voisi vastaavasti mennä aika hyvin eteenpäin. Voin ottaa täältä erilaisia sivuja. Meillä on täällä tosi tarkkoja erilaisia graafeja. Täältä näkyy kaikki mahdolliset tiedot tavallaan siitä, että paljonko on tullut paneeleista akkuun ja verkosta akkuun ja näin poispäin. Esimerkiksi tänään on tullut verkosta akkuun tuommoinen 6 kilowattituntia. Joo. Ja sitten taas akusta on otettu kotiin semmoinen 5. Mm. Eli aika hyvin tavallaan niin kuin saatu pelattua sen pörssisähkön hintavaihtelun kanssa. Siitä näkee aika suoraan. Joo. Täältä löytyy kaikenlaisia käppyröitä. Jos katsotaan vaikka lokakuuta, niin nähdään tavallaan se, että paljonko on käytetty niin kuin kokonaisuudessaan verkosta ja akusta ja paneeleista, paljonko sitten paneeleistakin on tullut ja miten sitä akkua on ladattu ja purettu. Siellä on tosi erilaisia tietoja, että pystyy kyllä kaivamaan just niin paljon sitä mitä vaan itse haluaa nähdä ja paljonko on mennyt myyntiin. Esimerkiksi lokakuussa oli semmoisia päiviä, kun sähkö muistaakseni maksoi monta kymmentä senttiä kilowattitunnilta, niin joskushan se kannattaa tehdä niin, että ladataan sitä halvalla ja sitten jopa myydään verkkoa. Niin, että kyllä. Sehän on säästöä sähkölaskulla sekin. Joo. Kyllä tuossa saisi niin koko päivä toimisesti optimoida, jos itse alkaisi Kyllä. hommaa tekemään. Joo. Mutta monessa on ja ehkä mä tavallaan palaan just siihen, että loppupeleissä kuitenkin se parasta on se vaivattomuus tässä, että Nimenomaan. ei tarvitse itse enää säätää juurikaan, kun akku tekee kaiken puolesta. Näin Ja on. tykkään kutsua nimellä Ellu. Tämä on siis meidän käyttäjien lempinimi tälle tekoälylle, eli Ellu. Aha. Ellu hoitaa. toimii. Ellu hoitaa, joo. Kyllä. No niin, katsotaan sitten näitä laskelmia, mitä mä tein tässä ennen kuin mä tein tämän päätöksen. Mullahan menee tässä aurinkopaneelien ulosmyyntiin, eli aurinkopaneelien tuotosta menee vuodessa myyntiin 4,28 megawattituntia ja koko tuotanto on siis 8,1 megawattituntia, eli noin puolet menee myyntiin. Ja sehän ei ole hyvä juttu, koska siitä myydystä mä saan vaan sen muutaman sentin ja sitten mä joudun taas yöaikaa esimerkiksi ostamaan sitä takaisin ja silloin mä joudun maksaa siitä enemmän per kilowattitunti plus ne siirrot plus sähkövero. Eli mä säästän siirron, sähköveron ja mahdollisesti vielä sen halvemman hinnan siinä, että mä pystyn käyttämään itse niitä aurinkopaneelia tuottamia sähköjä mahdollisimman paljon. Jos nyt oletetaan, että siitä vähän reilusta 4 megawattitunnista vuosittain mä pystyisin säästämään 80% tämän akun avulla. Ja se perustuu siihen, että keskimäärin mä oon kesäkuussa myynyt noin 30 kilowattituntia vuorokaudessa ulos. Eli jos mulla on se 25 kilowattituntia akkua käytettävissä, niin ehkä noin 80% mä pystyisin hyödyntämään sitten omassa käytössä sitä nyt ulos myytyä sähköä. Eli se tekisi 3,4 megawattituntia säästöä, ja jos mä nyt lasken, että 10 senttiä olisi se mun säästö, se on oikeastaan pelkästään se sähkövero ja siirtomaksu, ettei edes lasketa paljon sille sähkölle hintaa. Eli se oli se aurinkoenergian omakäytön lisäämisen mahdollistava säästö. Ja toinen tulolähde on sitten se reservimarkkinakorvaus, ja se on se kiinteä Elisan tapauksessa 60 € kuukaudessa, eli 720 € vuodessa. Se on helppo laskea, kun se on kiinteä. Sitten kolmantena pörssisähkösäästöt talvella. Mä laskin, että noin 5 kuukautta vuodessa,
Ja jos mä taas pystyn sen 25 kilowattituntia vuorokaudessa kierrättämään sitä halvempaa sähköä ja hintaero olisi 10 senttiä kilowattitunnilta, niin silloin mä säästän 75 euroa kuukaudessa 5 kuukauden ajalta, eli 375 euroa vuodessa. Ja nämä kun lasketaan yhteen, niin saadaan vuosisäästöiksi 1435 euroa, mikä tekee sitten kuukausittain 119 euroa säästöä. Eli tulot pitäisi olla nyt reilusti suuremmat kuin kulut, koska tämä kuukausierähän tässä 10 vuoden nollakorkoisessa luottosopimuksessa, eli käytännössä se on vain lyhennystä, on 87 euroa kuussa. Eli kuukaudessa mulle jää sitten 32 euroa voittoa. No sehän ei jakaudu ihan tasaisesti joka kuukaudelle, koska kuukaudet on vähän erilaisia, kun on talvi- ja kesäkuukausia ja tulee aurinkotuottoa ja toisina kuukausina tulee paremmin sitten sitä pörssisähkösäästöä. Mutta tästä päästään nyt siihen, että vuosituotto on siis 1435 euroa ja sitten nämä kaikki kulut, kun lasketaan yhteen, se akkukustannus nyt, kun vähennetään se inverterihyvitys on 10 539, asennuspäälle 1749 euroa, eli yhteensä 12 288 euroa, niin tästä kun lasketaan tuo säästö, jos mä nyt sijoittaisin sen reilu 12 000 tähän ja saisin 1400 euroa vuodessa korkoa, niin sehän on 11,6% sijoitetun pääoman vuosikorkoa. Eli ei ollenkaan huono. Toki pitkällä aikavälillä sitten toi reservimarkkinan säilyminen on vähän epävarmaa, että tekeekö se saman säästön joka vuosi. Voihan se myöskin nousta. Nyt kun mä en laita sitä omaa rahaa siihen, vaan mä otan sen rahoituksen nollakorkoisena, niin mä voin sijoittaa sen saman 12 288 euroa vaikka matalakuluisiin rahastoihin ja saan sieltä sitten 12% korkoa. Ei ole mitään järkeä olla ottamatta tätä rahoitusta. Mutta minkä takia mä nyt sitten päädyin tähän Elisaan, niin siinä on aika montakin syytä. Tietysti tämä on yksi osoite, mistä tulee kaikki avaimet käteen, kaikki sopimukset, ei tarvitse itse kauheasti miettiä. Mun mielestä hyvä juttu on tämä läpinäkyvyys ja ennakoitavuus. Eli kaikki on avattu ja kerrottu, miten se toimii. Tässä ei ole mitään sellaista ihmeellistä epävarmuutta, etenkään tuossa reservimarkkinassa, joka on aika vaikea ymmärtää, niin kun se on kiinteä kuukausimaksu, niin se on helppo sitten tälle kuluttajalle laskeskella näitä. Sitten mulla on yksi osoite niille reklamaatioille, jos niitä tulee. Ei tarvi miettiä, että tolle asennusyhtiölle valitetaan tosta ja tolle tosta, niin kaikki on siihen yhteen osoitteeseen. Ja se tietysti, että Elisa on luultavasti vielä hengissä sen takuajan päätyttyäkin, eli varma toimia pitkällä aikavälillä. Ja kun heillä on näitä tukiasema-akkuja ollut, niin kokemustakin tästä toiminnasta on jo useammalta vuodelta. Ja tämä tekoälyohjaus tietysti niin pörssisähköoptimoinnissa, niin sehän tarkoittaa sitä, että se on mulle täysin huoleton. Mun ei tarvitse murehtia tuon taivaallista siitä. Vaikka onhan se kiva käydä katsoa vähän sitä appia, että mitä sit akku touhuilee siellä. Ja reservimarkkinasopimuksen voi irtisanoa, jos se ei miellytä. Nyt kun tämä takuaika on aika pitkä, 10-15 vuotta, ja elinikäodote näille systeemeille on 25 vuotta, tämän 10 vuoden maksuajan jälkeinen 10-15 vuotta, se on sitten pelkkää tuottoa mulle, koska mun ei enää tarvitse tehdä niitä lyhennyksiä. Eli silloin se on noin 14 000–21 000 euroa, mitä se tuottaa sitten koko tämän eliniän aikana mulle. Plus nämä säästöt, mitä tässä lyhennysaikanakin jo tulee. Et kaikilla kotiakuilla varmaan pystyy tekemään nämä samat säästöt, mutta mun mielestä Elisan kotiakku on kaikista turvallisin valinta. Asentajalta meni siinä kyllä aika pitkä päivä, tai noin sanotaan, että reilu 6 tuntia, varmaan 7 tuntia asennuksessa, mutta nyt ne täällä näin polskuttaa jo. Ihan siistin näköiset paketithan ne on. Tämä ilmeisesti kertoo, että se on niinku hengissä ja sitten toi kertoo siitä varaustasosta, mutta sitten on vaikea sanoa, että mihin suuntaan se varaus on nyt menossa. Ja sitten täällä oli joku kytkinluukku. Siitä voi kytkeä sen pois päältä ja sitten tuossa oli joku starttinappula. Tuolla on näköjään tuuletin tuossa. Mutta tollainen vaatii niinku 30 senttiä tilaa sitten joka suuntaan, sivuille ja ylös ja eteen sitä ilmatilaa. Ja hyvältähän ne näyttää kyllä. Täytyy sanoa, että tyylikkäät paketit. Tää näyttää nyt tää
tämä valo, että se on vaan hengissä. Toi oli joku yhteysvalo, että ne on yhteydessä nämä 2 akkua. Ja toi on sitten varaustason, että aika tyhjä se näyttää, että varmaan 25 pinnaa akkua nyt jäljellä. Ja jotain se tekee, purkaa tai lataa sitä, kun se vilkuttaa. Ja täällä oli sitten tällainen joku luukku vielä, missä on toi kytkin ja sitten joku käynnistysnappula. Tuossa on tuulettimet. Ja tässä olisi kai nyt sitten se laajennusmahdollisuus, eli yksi tollainen palikka sitten vielä lisää tohon. Niin sitten tästä saisi joku 40 kilowattituntia, kun molempiin sen palikka laitettaisiin. Eli nyt tuossa on 14 kilowattituntia per torni. Kyllähän tuossa olisi vielä mahdollisuus laajentaa ylöspäin. Mutta tuohon mun täytyy nyt sitten rakennella vähän noita hyllyjä takaisin. Saa noita kamppeita sitten siihen hyllylle. Täytyy tuoda vähän mökiltä vaan työkaluja lisää. Mutta mitä mieltä oot? Onko hyvä systeemi tämmöinen Elisa kotiakku? Mä en ainakaan näe tässä niinku mitään oikeastaan heikkoa puolta. Että on kyllä suht varma sijoitus pitäisi olla ja saadaan vähän paneelien omakäyttöastetta sitten parannettua siinäkin. Tämmöinen oli kotiakun asennushomma ja nyt sitten appi on alkanut toimimaan munkin puhelimessa. Sinne on alkanut dataa jo tulee, mutta se sitten tarkentuu tietysti koko ajan. Että näyttää, että 23% on akkua ja puretaan 1 kilowatti. Tuossa näkyy pörssisähköhinta. Nyt ollaan vissiin just tuossa huipussa kello 18, 12,5 senttiä kilowattitunti, niin sen takia se nyt sitten tietysti purkaa sitä akkua. Tuosta näkyy hyvin, että akusta otetaan ja 1,1 kilowattia menee taloon ja verkosta ei oteta mitään. Tämä on ilahduttavaa, että verkosta ei oteta mitään. Sinne on alkanut tulla jo käppyrää. Sininen on akusta otettu ja punainen on verkosta otettu. Eli ihan kivasti heti tuossa kalleimman hinnan aikaa niin on otettu vaan akusta kulutusta. Joo, varmaan näihin sitten palataan näihin kulutuslukemiin ja kokemuksiin viimeistään vuoden päästä, jos ei ole aikaisemminkin. Mutta ihan hyvältä näyttää. Olen erittäin tyytyväinen tähän Elisan akkuasennukseen ja tästä on hyvä jatkaa. Käy kommentoimassa, mitä tykkäsit Elisan kotiakkuvideosta ja käy tykkäämässä videosta myös. Ja jos et ole vielä tilannut, niin kannattaa tilata, koska lisää akkuvideoita ja sähköautovideoita on tulossa. Palataan seuraavaan sähköautovideolla. Pöi pöi! Siellä ne tekee mulle rahaa. Raha sammuu.